Route 66 ja jenkit. Täältä tullaan. Herätty tänään 3.20, 4.23 menossa lentokenttäbussiin. Pysytään kuulolla. Nähdään Jenkeissä. Moro! Good morning. Good morning. Good morning. Amerikka. Täältä tullaan. Kohta noustaan lentokoneeseen. Vittu mikä kiire. Tois meillä. Careful when opening the overhead compartments. We'll be parking at our international. Terminaalissa. Kohta lähtee lento. Tää Chicagon lentokenttä on perseestä. Kaikella rakkaudella. Ei tunnu missään tää juokseminen. Vittu. Huhhuh. Älytöntä juoksua. Mä menin niinku väärää junaa, mut ohjattiin eikä terminaali 1, se oli aivan väärä. Vaikka se lähti terminaali 2. Ei mitään. TSA läpi. Kaikki ok. Pääsin jenkkeihin pappatunturin kanssa. Tehdään ikimuistoinen reissu yhdessä. Mä oon 20 tuntia kohta reissannut varmaan, en mä edes tiedä. Enkä vieläkään perillä. Mä oon mun 4 aikaa, mun 5 aikaa. En mä edes tiedä paljon mä oon ollut. Ei mitään kärryä, ei mitään tietoa. Noniin, nyt ollaan West Michiganissa, Grand Rapidsissa. Matka on loppu. Nyt mä menen nukkumaan. 24 tuntia ollut hereillä. Good night, sleep tight.